Kiitoksia ja hyvää aamupäivää minunkin puolesta ja tervetuloa tosiaan Tampereelle. Hyvin tiiviisti kannustavasta elementistä, mistä nyt puhuttiin mainittiin jo muutamassa puheenvuorossa jo aamupäivän aikana. Ja mä kerron erityisesti nyt tästä kuntien valtionosuuteen kohdistuvasta kannustavasta elementistä. Mutta samantyyppinen elementti on sitten tulossa maakuntien sote-rahoitukseen, mutta siitä mä en tänään puhu. Mutta se tiedoksi se löytyy myös näistä rahoituslakiluonnoksista, mitkä on kommentoitavana lausunnolla. Muutama sana taustaksi ensin. Eli ajatus sinänsähän ei ole uusi, vaan vuonna 2001 kansanterveysohjelmassa todettiin, että kuntien sosiaali- ja terveydenhuoltoon kohdistuvan valtion rahoituksen perusteita tarkistetaan siten, että siinä otetaan huomioon myös kunnan toimenpiteet asukkaiden terveyden edistämiseksi. Eli tausta on 15 vuoden takaa, ja 15 vuotta tässä on mennyt, me ollaan päässyt tähän pisteeseen, me ollaan saatu tämän lakiluonnoksi. Tämä työ itse asiassa alkoi tämän kansallisohjelman johdosta ehkä systemaattisemmin 2006, jolloin sosiaali- ja terveysministeriön johtaja Tapani Melkas yhdessä tutkimusprofessori Matti Rimpelän kanssa lähti kehittämään tiedonkeruita eteenpäin ja muun muassa TEAVISA tiedonkeruita. Ja siitä tätä asiaa on pidetty yllä matkan varrella, kun valtionosuutta on uudistettu muutamankin kertaan tässä. Se on ollut koko ajan keskustelussa mukana siellä, mutta se ei ole päässyt koskaan näin pitkälle. Ja johtuen siitä, että meillä ei ole ollut tarvittavaa tietopohjaa aiemmin siihen, että meillä olisi vertailukelpoistietoa eri kunnista ennen toiminnoista ja sitten myös väestön terveydestä. Nyt ollaan kuitenkin päästy siihen pisteeseen asti, että tässä sote-uudistuksen yhteydessä selvityshenkilöhankkeen yhteydessä todettiin varsin selkeästi, että tarvitaan tämmöinen kannustava elementti. Ja myös sitten tässä matkan varrella on kysytty kunnilta ja muilta tahoilta näkemystä näistä linjauksista, mitä ollaan ollut tekemässä soteen liittyen. Ja myös siellä on todettu, että suuressa osassa kuntien ja kuntayhtymien lausuntoja todettiin tarve hyvän terveellisten kannustimien käyttöönotolle sekä riittävien resurssien turvaamiselle kunnassa. Eli 15 vuodessa me ollaan päässyt tähän hetkeen asti, ja tietysti toivotaan, että tämä menee nyt maaliin asti sitten näiden osana näitä rahoituslakeja. Muutama asia, että miksi kannustava elementti? No, ensimmäistä me puhuttiinkin jo. Mutta sitten toisena, kyllä tässä ajatuna tarkoituksena on korvata kunnalle asukkaiden hyvinvoinnin ja terveyden edistymiseen liittyvien tehtävien kustannuksia sekä kannustaa edelleen työn jatkamiseen, mihin toiskirjallinen Jari Andersson omassa puheenvuorossaan viittasi, että tulisi olla joku kannuste. Vaan puheen loppuvaihe siihen, että kuinka suuri se kannuste sitten on, että mikä se vaikutus on, mutta siitä voidaan kestulla jatkaa. Ja kyllä me nähdään, että koko maakunta hyötyy, jos kunnat onnistuu laajasti hyvän terveyden edistämisessä. Eikä kunnassa säilyy työ- ja toimintakykyiset asukkaat, alueen väestön palvelujen tarve, palvelujen käyttö ja sote-menot kasvat aiempaa hitaammin. Tämähän on se säästöpotentiaali, mitä me haetaan tällä ja mitä me toivotaan aikaan saatavaksi. Ja nähdään, että pidemmällä aikavälillä sitten merkitsee myös kansanterveydelle ja kansantaloudelle. Ehkä mainitana vaan, että on siis laki kunnan peruspalvelun valtionosuudessa, ja siellä pykässä 14 kerrotaan tarkemmin tästä hyvän terveyden edistymisen lisäosan määräytymisestä. Eli se määräytyy siis toimintaa ja tuloksellisuutta kuvaavien indikaattorien perusteella. Lähtökohtana, että kunta voi itse omalla toiminnallaan vaikuttaa näihin indikaattoreihin, ja palataan niihin kohta. Tällä hetkellä se lisäosan suuruus on noin 57 miljoonaa, joka jaetaan kunnille. Se on osa yleiskatteista rahoitusta, eli erillistä hakumenettelyä sen rahan saamiseksi, ei ole siis näillä näkymin suunnitteilla. Ja puolet siitä rahoituksesta on tulossa vähentämällä vastaavan määrän maakuntien rahoituksesta. Ja siellä on myös asetus kunnan peruspalvelujen valtionosuudesta, ja kolmannessa pykälässä tarkemmin kuvataan sitten myös nämä indikaattorit, mitkä on tässä vaiheessa mukana. Muutama periaate sitten kuntien toimintaa kuvaavista indikaattoreista. Eli tällä hetkellä sitä kuntien toimintaa, eikä prosessia, mitataan
29 indikaattorilla, 10 on peruskoulusta, 10 liikuntaa koskevaa, 10 kuntajohtoon. Eli miten nämä kyseiset toimijat edistää väestön hyvinvointia ja terveyttä ja ottaa huomioon siinä omassa toiminnassaan se väestön hyvinvoinnin terveyden edistämisen. Lähtökohtana on, että prosessiindikaattoreita tulisi olla kohtalaisen laaja, kohtalaisen suuri määrä, jotta se toiminta myös voidaan arvioida laajasti ja jotta me ehkäistään sitten osa-optimoinnin mahdollisuudet. Jos myös vain muutama toimintaa kuvaava indikaattori, niin silloinhan tietysti kaikki keskittyisi ainoastaan niihin muutamaan asiaan turvatakseen sitten sitä tulevaa valtion osuutta ja saattaisi ajatella niin, että jättää vähän vähemmän huomiota muita asioita. Et se on yksi periaate tässä myös. Se indikaattorien tarkentokuvaus löytyy myös muistiosta. Muistion linkki itse tuossa tietysti näe, mutta kun nämä tulee jakoon, nämä esityksen sieltä pääsee sitten tarkemmin tuohon muistioon myös, missä on kuvattu tarkemminkin näiden kannusteiden muodostuminen. Annatko esimerkiksi prosessiindikaattorit? Tässä juuri tulee nyt esimerkki. Eli kuntajohtoaineisto tulee nyt esimerkkinä sitten. Mä käyn läpi nopeasti nämä 9 indikaattoria, että miltä ne näyttää, koska moni ei välttämättä ole niitä nähnyt. Esimerkiksi, että otetaan kunnan investointiohjelmassa huomioon kunnan hyvinvointi- ja terveystavoitteiden toteutuminen, eikä arvioida, onko niitä on siellä. Onko tarkastuslautakunnan tekemässä arviointikertomuksessa, arvioidaanko siellä valtuustokaudesta kunnan hyvinvointi- ja terveystavoitteen toteutuminen? Onko määritelty toimintatalossuudessa mittarit, joilla seurataan tavoitteiden toteutumista? Onko se laajattu se hyvinvointikertomus, mistä jo puhuttiin? Onko erikseen nimetty asiantuntijasuhde tai vastaava? Onko lapsiparlamentti tai vastaava foorumi, jossa kuntalaiset voivat vaikuttaa hyvinvointia ja terveyden edistämistä koskevaan päätöksentekoon? Ja hyödyntääkö näiden kunnan palvelujen suunnittelussa kehittämistyössä asiakasraateja tai foorumia? Nehän on yleistyneet monessa kunnassa, niitä käytetään jo systemaattisesti, mutta siinä on vielä paljon parantamisen varaa. Ja sitten tämä valtuustojen raportit, mikä on yleensä ollut Akilleen kantapää. Me kerätään tietoja ehkä, mutta niitä ei raportoida eteenpäin. Ne luottamushenkilöiden hallinnolle kuitenkin tekee niitä päätöksiä, isoja päätöksiä, hyvän terveyden edistämiseen liittyen myöskin. Ja paikallisturvallisuussuunnitelmasta on vastaavan tyyppinen indikaattori. Eli tässä oli ne 9 indikaattoria kuntajohdosta. Mä en käy niitä kaikkia muita läpi, ne löytyy näistä muistiosta ja myös sieltä lakiluonnoksesta ajan säästämiseksi. Tulosindikaattorit, eli tuloksellisuuteen väestötasolla perustuva osio. Ja tässä oleellista on se, että kuntaa ei rangaista siitä, millainen sen väestön hyvinvoinnin terveyden tila on. Ja sen mukaan, että mikä sen ikärakenne esimerkiksi on tällä hetkellä, tai sairastavuus, tai sosioekonominen rakenne siellä kunnassa. Me tiedetään, että esimerkiksi koulutus on yhteydessä tupakointiin. Ja tietyissä kunnissa on alhaisempi koulutustaso. Se ei voi lähtökohtana olla se kriteeri siinä. Tämän vuoksi tässä mitataan muutosta näissä väestöindikaattoreissa. Eli onko kunnassa X, vaikka Sastamalassa nuorten tupakointi, onko se vähentynyt vai kasvanut. Eli sitä muutosta kahden mittauskerran välillä mitataan. Siitä tulee se indikaattori. Tässä on teille näkymä näistä 8 tulosindikaattoreista, jossa sitä muutosta siis mitataan. Nämä löytyy sieltä laista kanssa. Esimerkiksi nuorisotyöttömyys, mikä on muutos nuorisotyöttömyydessä kyseisessä kunnassa. Sitten vielä muutama sana tähän loppuun, sen kertoin muodostamista ja laskemisesta. Käytännössä tässä on se kuva, miten se muodostuu. Eli meillä on kunnan toimintaa kuvaavia indikaattoreita, prosessiindikaattoreita, ja sitten meillä on väestötason tulosindikaattoreita, ja prosessiindikaattoreita on 28, tulosindikaattoreita 8. Ja näistä sitten lasketaan keskiarvon, prosessit ja tulosindikaattorit keskiarvona se kuntien terveyden edistämiskerroin. Yksinkertaistettuna on määritetty, me määritetään hyvinvoinnin terveyden edistämisen perushinta. Se perushinta kerrotaan kunnan asukasluvulla, mikä taas kerrotaan sitten kunnan hyvinvoinnin terveyden edistämisen kertoimella. Eikä se, mikä saadaan tuonne äskeisen kuvion perusteella tulokseksi. Ja alustavien laskelmien mukaan kuntien asukaskohtainen rahoitus
maksimissaan olisi 12 euroa ja minimissaan 6 euroa. Jos on 10 000 asukkaan kunta, niin se voi saada siis 60 000 tai 120 000, riippuen siitä, että miten hyvin he ovat tehneet sitä hyvinvointiterveydellistä siis työtä omalla toiminnallaan ja sitten miten he ovat onnistuneet myös sen väestön hyvinvointia ja terveyttä edistämään, eli parempaan suuntaan viemään. Kiitos. Tässä oli nopea juoksutus tälle ja muutama kysymykset aikaa. Kiitoksia Timo. Otetaan tähän yksi yleisökysymys ja sitten ladataan kaikki loput kysymykset tähän ennen lounasta. No niin, jos me saadaan kuuluuko tämä sinne taakse. Äänestetään vielä kertaalleen. Yksi kysymys. Otetaan äänestystä. Maakunta saa tietojen mukaan 170 miljoonaa. Tämä maakunta saa 170 miljoonaa tätä rahaa. Ja kunnat 57 miljoonaa. Ja onko tämä suunnilleen se sama suhde, mikä tässä niin työssä ja työjaossa tapahtuu? Joo. En ole miettinyt tuolta kannalta ollenkaan, mikä se suhde on. Nämähän on tämmöisiä, miten mä sanoisin, pitkän poliittisen keskustelun jälkeen määrät, eli nämä tasot, mikä sinänsä mun mielestä on kantaa siihen, että onko joku taso tällä hetkellä oikeudessa tai kohtuu kohdallaan vai ei. Itse mä en pidä näitä summia kauhean suurina. Yksi blogikirjoituksen näin, yhden blogikirjoituksen, missä kommentoitiin tätä, ja siellä epäiltiin, että tuli virhe näissä jossain kalvoissa, missä oli esitelty tätä kuntien nimenomaan euromäärää, että se on paljon isompi. Mutta tämä on kuitenkin päänavaus, ja jos tämä saadaan menemään eteenpäin, niin meillä on silloin mekanismi olemassa, ja jatkossa voidaan miettiä tarkemmin sitten vielä, että mikä on se oikea taso. Ja siinä olisi näitä merkittävän kuitenkin. Ja nyt vielä ennen lounasta yksi äänestys. Eli koet kannustavan elementin ohjausvaikutuksen edustamani organisaation kannalta erittäin merkittävänä vihreä, keltaisella jokseenkin merkittävänä ja punaisella merkityksettömänä. No eikös tämä tulos kuitenkin ihan hyvältä kaiken kaikkiaan näytä? Merkittävää joka tapauksessa, eikö niin? Kiitoksia. Vielä on tässä hetki aikaa, 3 minuuttia kysymyksille. No, kerron tässä samalla lounaasta. Kirsi jo tuossa aluksi ilmoittikin, mutta vielä kertauksen vuoksi. Eli siellä on 2 erillistä linjastoa siellä ulkopuolella. Ja sitten vielä erillinen kärry erityisruokavalioille. Ja sen lisäksi muistutan vielä sitä hyvinvointiklinikalle menijöistä. Se on siinä Finmedi 2-rakennuksessa, eli tuossa viereisessä kauppikabinetissa. 12.45 kokoontuvat infopisteillä ne, jotka ovat siihen ilmoittautuneet. Ja sieltä siirrytään sitten sinne kauppikabinettiin, eli sen Finmedi 2 infopisteen edessä. Itse asiassa tässä infopisteellä, mikä on tässä ulkopuolella, eli tässä auditorion ulkopuolella olevassa infopisteessä, siinä tapaan. Kerron vielä sen vielä, että rinnakkaissessioihinhan päivä ei vielä päätyy, eli muistakaa palata vielä tähän tilaan takaisin. Meillä on erittäin mielenkiintoinen loppupuheenvuoro tulossa. Yliopistolehtori Jenni Airaksinen briippaa teitä vielä tähän teemaan viimeisen puheenvuoron ja tulkaa tänne vielä takaisin. Ja sen sanon vielä yleisesti, että ennen kuin lounalle, niin puhujien lounas on järjestetty tuohon erityiseen tilaan, mikä on tuossa vieressä. Pia, siitä muistutti vielä minua tässä. Kiitoksia vielä kaikille erittäin hyvästä sessiosta.